Tässä videossa käydään läpi, kuinka hyvä tämä iPhone 17 Pro on verrattuna mun aikaisempaan iPhone 12. iPhone 17 Pro maksoi 1200 € verrattuna mun vanhaa, joka maksoi varmaan 800. Videossa tullaan aika paljon vertailemaan mun vanhaa puhelinta tähän uuteen, joten tervetuloa mukaan. Mä oikeastaan halusinkin puhua tästä iPhone 17 Pro kamerasta verrattuna tuohon 12, ja onhan toi siis huomattavasti parempi. Tässä mä laitan teille pari esimerkkikuvaa, eli tässä on 1X, sitten on 2X, sitten on 4X ja sitten on vielä 8X. Niin huomataan, että mitä niinku kauemmaksi zoomataan, niin sen parempi laatuinen 17 Pro on vielä verrattuna 12. 12 zoomaa vaan 5-kertaisesti ja se taitaa olla digitaalinen ja se 5 vielä. Kameralla mä en nyt ottanut kuvia, mutta tässä 17 Prossa pystyy tekemään tämän vaaka etukamerahomman, eli ei tarvitse enää kääntää puhelinta, vaan voit pystyä suunnassa kuvata vaakatason videoa. Eli sitähän ei näissä aikaisemmissa ole ollut, se tuli 17 myös, mutta kuuluu Prohon totta kai. Kameran parantuminen on aika iso juttu, jos ottaa kuvia just jonkun verran, mutta jos ottaa vaikka tyylin koirastaan pelkästään kuvia, niin sitten toi ehkä ei ole niin huomattava ero. Mä halusin puhua ihan yleisestä suorituskyvystä, eli Geekbenchissä tässä on CPU-score molemmista ja sitten tässä on GPU-score. Ja huomataan, että iPhone 17 Pro voittaa 12 aika huomattavasti. Mutta lopulta näissä niin kuin arkisessa käytössä näissä on juuri eroa. Että nettiselain toimii yhtä hyvin, WhatsApp toimii yhtä hyvin, ihan kaikki nämä peruspalvelut toimii ihan todella hyvin. Ja iPhone 12 on edelleen todella nopea puhelin, vaikka se onkin jo 5 vuotta vanha. Jos sä päivität alle iPhone 14 vai 15, niin näihin on tullut Digital Islandi, joka on toi musta osuus tuossa yläkulmassa. Mä laitan tuosta kuvan. Ja siihen tulee aina apeista, esimerkiksi Spotifysta tulee se, mitä soitetaan tällä hetkellä. Muissa apeissa saattaa olla jotain muita ominaisuuksia, mutta ei välttämättä sen takia kyllä kannata ostaa niin kuin uutta puhelinta. Että Digital Islandi on kiva ominaisuus, mutta ei pakollinen. Vielä viimeisenä mä halusin puhua tästä näytöstä. Tämä näyttöhän on muuttunut aika paljon vuosien varrella ja iPhone 17 Pro käyttää tätä OLED-näyttöä, joka on 120 Hz, kun taas iPhone 12 käyttää jo OLED-näyttöä, mutta 60 Hz ja sinne sitä ProMotionia. Ja ProMotion tarkoittaa sitä, että se näyttö itsekseen vaihtaa virkistystaajuutta sisällön mukaan, eli jos sä laat uutisia nopeasti, niin se vaihtaa 120 Hz. Ja jos taas näyttö vaan on idlenä, niin se vaihtaa sen 1 Hz. Tässä kohtaa mä haluan kiittää kaikkia, jotka katsoo videon tänne saakka. Ja laittakaa sitä subia ja laittakaa sitä tykkäystä. Sit mä tiedän, että te haluatte lisää tämmöstä. Se auttaa tosi paljon mua, koska mä haluaisin, että tää olisi vähän isompi juttu tää YouTube-homma. Vielä ihan vikana akun kesto. Eli Applehan lupaa iPhone 17 Prolle todella pitkää akun kestoa ja mulla itsellä tää on kestänyt kevyessä käytössä vähän yli päivä. Saatan ladata kerran päivässä 70-80% ja sitten kestää mulla koko päivä. iPhone 12 mulla oli se ongelma, kun mä käytin päivän, niin mä saatoin jo puolesvälis päivää, vaikka mä käytän pari tuntia puhelinta päivässä, niin laittaa sen laturiin. Eli iPhone 17 Prossa on tosi paljon parempi akku. Tämä on henkilökohtaisesta näkökulmasta, mutta mulle tämä on ollut tosi iso uudistus, koska mä pystyn tekemään enemmän asioita ilman, että mun tarvii laittaa puhelinta laturiin, joka on todella iso juttu mulle. Tiivistettynä, kelle mä suosittelisin iPhone 17 Prota? No, erityisesti sisällöntuottajille tai ihmisille, jotka käyttää tosi paljon kameraa. Sitten myös niille, jotka haluaa editoida puhelimella tai tehdä jotain tosi raskasta tai pelata Ray Tracingin päällä, koska sekin on mahdollista puhelimella. Mutta en mä muuten välttämättä suosisi tätä peruskäyttäjälle, mutta tehokäyttäjälle iPhone 17 Pro tai mikä tahansa Pro-malli on erittäin jees. Videosta tuli nyt vähän lyhyt, tämmönen 5 minuuttia, mutta mä halusin, että on tämmönen tehopakkaus niille, jotka miettii, että pitäisikö tähän Pro-versioon päivittää. Mutta kiitti katsomisesta, me nähdään ensi videossa. Moro!